No niin, morjesta vaan kaikille söivistä täällä ja Häsjysi eksukki seksikään näköinen, eli kyllä pelaamme Goat Simulatoria. Ja eli joka on ihan helvetin hyvä, vaikkei siinä ole mitään järkeä. Eli joo. Jos nyt ei. Eli no sense. Team no sense. Anteeksi herra, mutta mitä? Joo, jätetään sut sinne. No nyt koitas nyt. Moi, päivää. Olen vuohi ja mulla on nyt jumalauta kirveitä. Kiveksiä, eikö? Tää on kyllä aika jännää jo. Tää on tosi jännää, kuis korkealta pystyy hyppäämään. No, kyllä tää jokseenkin aika korkealla. Kuis pitkältä pystyy hyppäämään. Jump on Trump line. Joo, tässä ei ole mitään järkeä. Joo, älkää kysykö. Ohoho, kyllä tää. Tikkaitakin pystyy kiipeämään. Ja tää on koodattu tosiaan kahdessa viikossa. Eli siinä mielessä ei huonosti. Siellä on kympissä jotain. Koitan. No niin, kiitos. No niin. Joo. Nyt ollaan jo kympin tasolla. Ja kymppihän me päästiin. Mikäs tää putki on? Eläinten rääkkäyspeli, vaikka nyt ihan eläinten rääkkäjiä olekaan. Silti semmonen rääkkäyspeli, tää vähän vaikuttaa. Eli tää on ihan se koboltsi. Mitä? Päättelinpä. Joo, no, mä otan tänne mukaan ja heittelen tätä ympäriinsä. Juu, näin. Se oli siinä. Ja tää on kyllä jokseenkin jännä peli. Ei voi kyllä muuta sanoa. Ei. Mut sain sentään 4 hunttia. Hei, miettikää sitä. Otetaan tosta nyt kiinni. Sitten katsotaan, mitä se tykkää. 6 000 skillshot. Aga. Käydään tuolla päällä. Jos se nyt pääsee. Hei. What's wrong with your head? What the hell? Bitch, please. Hei, tuolta tulee liitovarjoilija. Voisko siihen hypätä? Joo, no. Pidä pääsen tän mukavaa, no, vaikka tää onkin semmoista päätöntä menoa pikkasen. Tästä ei pääse siis ohi. Mitä? Jaa, siellä on äijä. Joo, joo. Ei, anteeksi, mitä?
ehkä lahnaan täällä tarpeeksi, niin pääsis mä johonkin kävelemään. Tykkään, kun pääsen kävelemään, jos mä lahnaan tarpeeksi. Hieno. Aika liikkeä. Wooden box. Joo, nyt on kaikki kokeiltu. Mitä? What happened? Ei. Performance sukkis. Total score. Pult tässä ei sentään kaadu. Ootas hetki. Tuossa on futis. Tässä on koris. Ei saaks tästäkin pisteitä? Oot sä tosissas? Mä aika baussi. Mä aika pro tän kans. Mä haen ton pallon uudestaan takasin. Hei, missä mun pallo? Missä mun pallo? Kattokaa tää vois tiiro. It's a varmaa me katoo. Niin, koitas nyt. Nyt se pallo on tuolla katolla. Mitä mä teen? Joo. Mun pelissä ei ole mitään järkeä. Mä haluun sipsejä. Mä haluun kokista. Pääseekö täältä jonnekin? Kato, moi. Et nyt vaan... Joo, tule. Alastan sinut. Come here. Sähän muuten tulet sieltä. Sähän muuten tuut sieltä. Ja Juhko nää. Sä tuut mun kanssa. Ei sitten katsota, jos kuin pitää tää kieli venni. Oho, se tuli mun kanssa. Joo. Jatketaan. 20 pistettä. Jumalauta. Tuplat. Ei. Mä oon lahannut siinä, tuot tulla rekka. Ota siit kiinni. Mitä tapahtuu? Pisteitä satelee. What happens now? What? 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 Miksi tässä käy näin? Nonni, hunch. Joo. Tää on jo jännä. Miks mä pelaan tätä peliä? Voiks tässä vielä tapahtuu jotain, mitä mä en oo niinku nähny? Voiks tässä vielä tapahtuu jotain, mitä mä en oo nähny? Voiks tätä... Siinä oli jotain spesiaaliabilityys, niin olisiko tää nyt tämmöis spesiaaliability jossain? Mahdollisuus löytää jostain jotain spesiaaliabilityä. Se on sementti mylly. Ai. Olisiko lahnaa tässä vaikka niin? Toi. Lahnaa mulla pelastuu aina paikasta kuin paikasta. On sekin, hei, hetki. Voikohan tää päästä korkeammalla kuin jollain trampoliinilla? Voi tän nähtävästi. Tuolla pulloi. Ei, mun sun kepeen tehdä jotain. Ei nähtävästi. Pummi!
5 huntia siitä, että mä knokkauttasin pummi. Anteeks, mutta mitä... Joo, siis siitä saa 10, että 10 pistettä, että sä niinku heippattaa sementtimikseriä. Ok. No oikeesti ehkä... No ihan törkeä hyvin niinku koodannut, et mistä saa mitäkin. Bitch please, mä haluun tonne ylös takasin. Nyt mä pääsin takaisin ylös. Pääsikö tuonne vielä ylemmäs jostain? Pitäisikö mä vaan niinku... No pääsee sen, mutta mä en jaksa. Mä en vaan jaksa. Mä en haiska ihminen. Hei, nyt! No sitähän minäkin... Tähänkin päällä pääsee. No joo. Tota on kyllä niin sekava peli, että... Ei tässä ole mitään järkeä. Joo, no. Sanokaa mitä sanottu, mutta minä lopetan tähän. Tässä ei ole kyllä mitään järkeä. Morjes!